Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään teemme taas uunimakkaraa ja tällä kertaa se tehdään tämmöisestä sipulitee-makkarasta. HK on tämmöinen 700 gramman pötkylä. Katsotaan paljonko siitä saadaan. Ja tämä homma alkaa sillä, että pistetään vähän tuonne pekonia tuonne pannulle. Pekonia pannulle, nimittäin nyt tehdään semmoinen läskiherkkuversio tästä uunimakkarasta ja siihen tulee nimittäin sitten pekonia myös. Noin, ja uunimakkaran lisäksi meillä on tuolla perunoita kiehumassa, niin tehdään sitten myös perunamuusia. Ja täällä meillä on sipulia ja paprikaa pilkottuna valmiiksi. Nämä laitetaan ihan kohta tuonne paistinpannulle ja tästä nyt leikataan tästä sipuliteen makkarasta niin molemmat päädyt auki sillä lailla, että siitä saadaan toi kuori pois, koska toi kuori ei ole kovin hyvä tuota niin tämmöisessä, niin kuoritaan tää koko makkara sitten. Ja tästä tehdään semmonen, onpas tämä tiukassa tämä kuori nyt tässä. Lähteekö se nyt itsekään siitä? Lähteehän se, kun oikein suostutellaan lähtemään. Ja tuonne jää vielä tommonen viiluke. Noin. Nyt meillä on tässä paljas sipuliteemakkara ja kohta sitä ruvetaan sitten vääntämään. Täällä pannulla meillä tapahtuu nyt semmoista, että nämä pekonit, näähän kypsyy aika nopeasti, niin laitetaan sinne nokare voita täältä jääkaapista. Näin. Tuosta otetaan semmoinen, aika kova on tää voi. Toi on ehkä vähän liioittelua. Tuommoinen pieni nokari laitetaan voita sinne. Noin. Ja sitä vähän siellä pyöritellään. Noin. Ja nyt laitetaan sitten sinne sipulit ja paprikat. Ne saa siellä jonkun aikaa sitten tuolla pekonissa ja voissa niin pehmentyä. Tästä tulee meidän se täyte tähän uunimakkaraan. Ja nyt sitten ruvetaan valmistelemaan tätä meidän uunimakkaraa ja leikataan ensin siitä tuommoinen siivu tuosta pohjasta pois, että se pysyy tälleen, ettei se rupee heilumaan. Ja nämä pienet liitit maistetaan. No. Sitten ruvetaan hyvää uunimakkaraa säätämään sillä lailla, että tänne saadaan näitä täytteitä laitettua. Ja tää on semmonen aikaa vievä homma. Ja vaatii lusikat. Otetaan lusikalla tästä näitä palasia pois. Nämä palaset, mitkä tästä jää, niin mä aion näistä sitten myöhemmin joskus, kun ehdin, niin mä pistän ne pussiin ja tonne jääkaappiin. Ja niistä mä teen sitten vaikka munakasta tai jotain muuta, mihinkä makkaraa tarvii. Ja tehdäänpäs vähän tästä vielä syvempi, että saadaan oikein kunnolla sitä täytettä tänne laitettua. Tehdään tämmönen oikein syvä kuoppa tänne. Ja välillä muistetaan näitä vähän käydä täällä heiluttelemassa. Tässä meillä on nyt tämä makkara
koverrettuna. Siellä on aika iso hahlo tullut jo. Tässä meillä on sitten aurajuustomurua ja nyt maustetaan sitten noin sipulijutut. Ja se tapahtuu sillä lailla, että pistetään niihin suolaa ensin vähän. Ei paljon, koska siinä on jo pekonissa on suolaa. Ja sitten laitetaan vähän mustapippuria. Noin. Ja meikäläisen suosikkimaustetta, eli kaikki muistaa, että se on savupaprika. Näin. Niin näistä saadaan sekoittamalla sitten oikein maukas sisus tuolla meidän uunimakkaraa. Aika hyvä. Aika hyvä. Joo. Levy voidaan laittaa pois päältä jo ja jättää ne siihen sitten muhimaan kaikessa rauhassa. Tää on nyt niinku periaatteessa valmista. Siirretäänpä tämä täyte sitten tuohon pienempään astiaan, että on helpompaa meillä operoida. Näin, meillä on tässä uunimakkaran täyte valmiina. Maistetaan se vähän, aika hyvää. Mutta nyt sitten ruvetaan tätä uunimakkaraa täyttämään erilaisilla asioilla. Ja laitetaan sinne vähän pohjalle sinappia. Noin. Sinne meni sinappia ensin. Ja sitten me laitetaan seuraavaksi sinne tätä aurajuustomurua. Silleen. Reilu määrä. Noin. Ja sen jälkeen sitten tätä varsinaista täytettä tähän päälle. Tätä täytettä jää kyllä sitten muuhunkin käyttöön. Se ei tähän kaikki mene, niin tästä täytteestä tätä voi käyttää esimerkiksi. Mä aion itse käyttää tätä niin munakkaassa. Että mä teen munakkaita, niin mä pistän tätä täytettä sitten aina vähän siihen munakkaaseen, niin siitä tulee aika hyvä sillä lailla. Ja noin, me on saatu siihen tuommoinen hyvä täyte. Painellaan vielä oikein sillä, että se leviää ja lisää siihen vielä mahtuu. Noin. Luulen, että tästä tulee semmoinen yhden hengen uunimakkaraksi tulee aika mahtava juttu. Noin. Ja sitten siihen seuraavaksi laitetaan päälle vielä pikkasen, leikataan tuosta juustoa, tämmöistä ihan tavallista kermajuustoa, niin leikataan siihen tämmöiset pienoiset viilot tuohon päälle. Tämähän voisi tehdä juustoraasteistakin, mutta tehdään nyt näin. Noin ja vielä yksi. Sillä lailla. Ja siitä yksi sitten vielä suuhun. Noin. Aika hyvä. Seuraavaksi tämä laitetaan uuniin. Ja 175 astetta, 180 astetta. Annetaan olla niin kauan, että toi on ruskea toi, tossa toi juusto.
kun perunat on kiehuneet, niin ne sitten kaadetaan lävikköön. Ja kattilan pohjalle laitetaan noin pieni nokare voita. Noin. Ja sitten meillä on tällainen kätevä perunapuristin, jolla saa niin silkin pehmeitä perunamuusia, ettei ole tosikaan. Ja ainuthan tässä on se, että tällä kun puristaa, niin se menee aika kauan silleen niin kuin aikaa. Tämä ei ole mitään kaikkein nopeinta hommaa, kun tämä joutuu puristamaan niin kuin pari perunaa kerralla. Mutta kuin taikaiskusta nämä on nyt puristettu ja väliin laitetaan vielä myös tuota voita lisää tuossa puolessa välissä. Nyt on tullut aika lisätä voita. Laitetaan sinne nämä loput voinokareet noin. Ja sitten vaan loput perunat tähän päälle ja nyt se taikaisku sitten toteutuu. Ja nyt ne on sinne puristeltu ja voikin siellä on vähän sulanut jo. Ja nyt sitten lisätään sinne tämä kerma. Noin, 2 desiä meni sinne kermaa. Ja katsotaan, tarviiko se minkä verran sitten maitoa vai tarviiko ollenkaan. Kyllä se vähän tarvii. Mutta nyt laitetaan sitten mausteeksi sinne suolaa. 1 teelusikka ja 2 teelusikkaa nyt alkujaan tohon määrään. Perunahan tarvii aika paljon suolaa ja laitetaanpa sinne maitoliraus. Noin ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Nyt alkaa näyttää hyvältä. Koostumus ei ole liian kuivaa eikä liian märkkää. Mutta tämä homma niin kannattaa tehdä ihan semmoista koostumusta kuin itse tykkää. Nyt maistetaan, että onko suolaa. Suolaa meni kerralla ihan sopivasti, mutta perunamuusia ei ole, jos siihen ei laita hyppysellistä sokeria. Se vähän korostaa niitä makuja. Tähänhän voisi laittaa kyllä muitakin mausteita, sipulia sun muuta, mutta mennään nyt ihan tällä kertaa tällä perusmuusilla. Ja se on nyt muusi valmis. Eli nyt sitten odotellaan, että makkara paistuu. Onpa todella hyvää muusia. Herra jestas. Kun teette muusin reilulla voilla, reilusti kermaa, reilusti suolaa, niin voi sanoa, että kyllä lähtee. Ja tässä on meidän uurimakkara suoraan uunista tulleena. Tuonne minä laitoin vähän perunamuusia, niin tehdäänpäs tälle nyt semmoinen ruumiin avaus tälle makkaralle. Otetaan tuosta tuommoinen lintti sitä noin. Katsotaan, jos se saadaan siitä siististi vaikka näillä pihdeillä nostettu. Noin. Sinne niin. Ja siirretään tämä tästä sieltä pois sitten. Tuonne vähän kauemmas. Noin. Ja tässä meillä on nyt meidän uunimakkara. Sitten me otetaan ja maistetaan sitä, että minkälaista on sipulitee uunimakkara. Aivan käsittämättömän hyvän näköistä. Tuosta leikataan
pieni pala perunamuusia. Sipuli teemakkara käy ihan hyvin uunimakkaraksi. Ja kyllä tämä täyte vaan tässä on erinomaista. Ei muuta kuin uunimakkaroita tekemään. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa se heti. Tässä kesällä tehdään kaikenlaisia ruokia ja maistellaan kaikenlaisia porilaisia grilleillä. Ei muuta kuin heippa!